Hei, sun tassut saattaa jäädä sinne väliin. Nyt niin. Tässä pitäisi suihkulähdettä tehdä. Ja on tämmönen mumu täällä työmaalla. Niin. Ei. Mä koitan tehdä penkkaa siihen ja sä vaan kaivat sitä niinku alaspäin. Niin. Hus häviä siitä. Niin. Oot sä oikein sellainen monitoimikone, oletko? Taidat olla niin. Tosina. Mulla saattaa nenä lyhentyä siinä. Olet sä kyllä apulainen, niin olet. Tules vähän ihmettä. Siinä. Muistatko sä mitä sä teit täällä toissapäivänä? Täältä pojan kikkelistä söit toisen kyljen pois. Oliko nätisti tehty? Hävettääkö yhtään? Joo, sietääkin. Oi niin, Mette, katos mitä me saatiin kuule aikaiseksi. Vielä kun talouspäällikkö laittaa meille sähköt päälle, niin katsotaan mitä tuolle pikkupojalle. Oi, kun tuli hieno pissa. Eikö se oo kuule komea? Yhdessä tehtiin. Sinä ja minä. Kiitos. Hienosti toimit. Voi.